No terve, terve lapset, pitkästä aikaa. Viimeisestä nettipyhiksestä onkin kulunut jo kauan aikaa. Valitettavasti minä olen ollut niin kiireinen, että en ole ehtinyt tehdä pyhistä. Mutta onneksi sentään tämän joulupyhiksen tässä ehdin teille tehdä. No, mikä se nyt on jo ovella? No aivan oikein, sehän on joulu. Mikäs vuoden aika nyt on? No aivan oikein, sehän on talvi. Mutta kuka tämä herra on tässä kuvassa? Mikä tämä on? No sehän on lumiukko. Hänen nimensä on Uppe. Uppe on oikein kiltti lumiukko ja tykkää talvesta, koska näkee omia osiaan. Mutta mitä se Uppella on tuolla kädessä? Mikä siellä on? Nostapa Uppe vähän katsotaan. Mikäs se on tuommoinen? No enkeli, aivan oikein. Voi että te tiedätte niin hyvin ja hienosti näitä asioita. Mitenkäs enkeli liittyy jouluun? No minäpäs kerron. Enkelihän tuli ilmoittamaan ilosanoman paimenille. Mikäs se oli se ilosanoma? No sehän oli se, kun Jeesus-vauva oli syntynyt siellä tallissa, Betlehemissä. Katsotaanpa se kertomus ja muistellaan, mitä silloin kauan sitten oikein tapahtui. Kauan sitten ensimmäisenä jouluna Joosef ja Maria joutuivat lähtemään pitkälle matkalle. Maria odotti vauvaa. Aikaisemmin enkeli oli käynyt Marian luona ja enkeli oli kertonut, että Maria saisi erityisen vauvan, Jumalan pojan. Joosef, minua väsyttää. Sinne on niin pitkä matka sinne Betlehemiin. Kohta ollaan perillä, mutta täällä Betlehemissä on tosi paljon ihmisiä. Joka paikka on täynnä. Mihinkähän me päästään yöksi? Jonnekin täytyisi päästä. Vauva pian syntyy. Minäpä käyn kysymässä vielä tuolta majatalosta. Majatalosta sanottiin, että kaikki huoneet ovat ihan täynnä, mutta me voimme mennä eläinten talliin yöksi. Mennään Maria sinne. Joo, kyllä se käy. Niin Maria ja Joosef menivät eläinten talliin. Ja sinä yönä Marian vauva syntyi. Maria otti pienen vauvan syliinsä ja kietoi vauvan kankaaseen, laittoi sen vauvalle vaatteeksi ja laittoi vauvan nukkumaan seimeen, eläinten ruokakaukaloon, pehmeiden heinien päälle. Tässä vauvalla on hyvä nukkua. Samana yönä lähellä niityllä ulkona oli paimenia hoitamassa lampaita. Onpa pimeä yö, mutta pitää hoitaa näitä lampaita täällä. Yhtäkkiä paimenet näkivät kirkkaan valon ja enkeli tuli heidän luokseen. Enkeli sanoi, älkää pelätkö, minä kerron teille iloisen uutisen, suuren ilon kaikille ihmisille. Tänä yönä teille on syntynyt vapahtaja, auttaja. Te löydätte vauvan näin, vauva nukkuu seimessä. Enkeli meni takaisin taivaaseen. Lähdetään katsomaan sitä vastasyntynyttä lasta. Enkeli kertoi meille, että täällä on syntynyt vapahtaja, joka nukkuu seimessä. Se on varmaan tämä lapsi. Tämä on Jeesus-vauva. Paimenet olivat iloisia. He lähtivät takaisin hoitamaan lampaitaan. Kaikki oli juuri niin kuin enkeli oli heille kertonut. Maria ja Joosef olivat iloisia myös ja he ihmettelivät kaikkea sitä, mitä paimenet kertoivat heille. Sellainen oli joulun kertomus. Ja Uppekin sai kaverikseen pikkuisen lumiukon, pikkuveljen pikkuuppe. Yhdessä Uppejen kanssa haluan toivottaa teille ihan jokaiseen kotiin oikein
rauhallista ja siunattua joulun aikaa. Nähdään taas ensi vuonna. Heippa! Sanotaan vielä lopuksi joulunen rukous. Laitetaan kädet ristiin. Kiitos sulle Jeesuksemme, kallis vapahtajamme, kun sä tulit vieraaksemme, paras joululahjamme. Anna Jeesus henkesvalon jälleen loistaa sieluumme, sytytellä uskon palon, siunaa Jeesus joulumme. Aamen.